Siellä, missä ihan tuli silloin.
Kirkeiset viiskuja porkkanoita heikki vasta. Tavallisia porkkanoita. Syödäänkö porkkanoista lehdet? Lehdetkin. Ei. Ei tietenkään. Ei porkkanoista syödä lehtiä. Miksi sinä sellaista kysyt? No kun tuo... Toinen kenkaaksikin vaan täytyy. Tässä teemme. Vaikka kotonakin Arppu harjoittelee niitä asioita, niin sitä on. No niin, nyt tuli se toinen kenkä. Entä sinä jää vielä kotiin? Sä nyt saa tää piirtää olla siistin ja hymyilevä näin. Saada siihen asiakkaita ostamaan niitä hyviä tuotteita. Kuka se on? Tai mikä sua on? Niin, se voi olla itse ihan puutarhuri, mutta sitten se voi olla myös ihan toinen myy. Kyllä. Thank you.
Työnnän pullat uuniin, vedän valmiit takaisin. Näen piipusta, kun savu kohoaa. Ja sitten leikitään oikein suuresti. Leipuri hiiva, hän asuu pumputiellä. Hän pullat suuret leipoo siellä. Enemmän ääntä nyt. Työnnän pullat uuniin, savu kohoaa. Oikein ylös, noin. Ja sitten ihan pienesti. Leipuri hiiva, hän asuu pumputiellä. Hän pullat pienet leipoo siellä. Työnnän pullat uuniin, perään valmiin takaisin. Näin piipusta, kun savu kohoaa. Noniin. Ja istutaan. Ja pukeutui kultavaatteisiin. Ja niin, mutta mitä vanhemmaksi Aralina tuli ja talutti esiin köyhän metsäntorpan eukon, syleili häntä ja sanoi, armelias on rikas köyhänäkin, mutta rikasta, jonka sydän on kova, vaivaa tarve ja puute keskellä aarteitakin. Sitten vietettiin häät ja iloittiin suuresti kuninkaan kartanossa ja kaikkialla raikui huuto. Kaunis on Adalmian helmi, mutta paljon kauniimpi on nöyrä sydän. Kun hän menee torille, on näkyy komea. Kas näin heiluu hattu, ja hattu heiluu. Ei, miten nyt mä olen saada? Ei moika, kun hän menee torille, on näkyy komea. Kas näin hattu heiluu, ja hattu heiluu näin. Kas näin hattu heiluu, ja hattu heiluu näin. On mulla hauska täti, tuo täti Monika. Kun hän menee torille, on näkyy komea. Kas näin kassi heiluu ja kassi heiluu näin. Kas näin kassi heiluu ja kassi heiluu näin. On mulla hauska täti, hän asunto tuo täti Monika. Kun hän menee torille, on näkyy komea. Kas näin hame heiluu ja hame heiluu näin. Kas näin hame heiluu ja hame heiluu näin. On mulla hauska täti, tuo täti Monika. Kun hän menee torille, on näky komea. Kas näin peppu heiluu ja peppu heiluu näin. Kas näin peppu heiluu ja peppu heiluu näin. No niin hyvä, näin meni täti Monika sinne torille. Mä olen No niin.